Part 2. Azure Moon. Blue Sea Moon. The Impregnable Fortress. When Claude steps down as its leader, the Leicester Alliance disbands, and its lords swear fealty to the Holy Kingdom of Faerghus. The chaos in the kingdom begins to dissipate as the people unite under Dimitri's rule. Riding this momentum, the kingdom army prepares to march south for a decisive battle against imperial forces. We will finally have our decisive battle with the Empire this month. The Eastern Lords are in the process of consolidating all of the troops within the entire kingdom. In addition, ever since Aryan Road's liberation, the Western Lords have been declaring their fealty, one after another. Affairs within the kingdom have calmed down considerably, and we even managed to win over the Alliance. Although it was a rough go at first, I'm starting to feel like we could actually win this. That's true. Thinking back on it now, we've really come a long way. We even have a lead as to where Rhea is located. It is as we predicted all along. If we are to rescue Rhea, then we must defeat the Emperor. If we're going to march from the monastery to Inbar, then we'll have to cross the Great Bridge of Myrddin again, right? Yes, I believe so. As we have gained the Alliance's support, we should not have any trouble this time. After the bridge, we can cross Gronder Field and head south. And then we'll take Mercius, the so-called impregnable fortress that towers on the other side. Fort Mercius, I know of it. They say it rivals even Aryan Road. Count Burgleys, the Empire's Minister of Military Affairs, once had troops stationed there. But according to our spies, a large-scale military force has entered the stronghold. Perhaps they are gathering soldiers from various regions to compensate for their losses. Mä yritän miettiä justiin, että niinku siis, can we really prevail? Kyllä mä tuota sieltä kyllä. Mut siis, jos ne nyt keskittää, ja varsinkin otetaan nyt huomioon, että annetaan benefit of doubt. Eruka kun lähetti Hubertin, koska Hubert ei ole mikään terävikynä penaalis, niin luotetaan nyt siihen, että Hubert ei sen takia osannut korjata, mitä tapahtuu Arjenhuudille. Et sen takia se sitten lähetti, että niinku Hubert ottaa sen lomana. Ja sen myötä, kun se tieto tulee ilmi, niin kaikki on Fort Merciusilla. Niin luulisi silloin, että eikö se olisi järkevämpi vaan väistää. If we try to avoid it, those troops will follow us and attack from the rear. It is best for us to handle the situation head on. Once we take Fort Mercius, Enbar will be within reach. This is the Empire's last chance to stop us from arriving at our goal. In other words, if we take this fort, then our blades will be at the Emperor's throat in no time. If this is the last fort between us and them, then the Emperor will likely do everything she can to strengthen its defenses. I just received a report on that very subject. The one commanding the troops stationed at Fort Mercius is someone we have crossed blades with many times. It is the Death Knight who awaits us there. Eikä tästä tulee sitten mielenkiintoinen kuukausi. Attack Fort Mercius. Before taking Imperial Capital, you must first conquer Fort Mercius, the stronger fortress in Empire. Okei. Eikä Death Knight on odottamassa siellä. Ja siis okei, mä tiesin, että sinne, ja se on siistiä, että sinne pääsee nyt Fort Merciusta katsomaan, koska sitten on kuitenkin jonkin verran puhuttu tuossa aiemmissa tutkiskeluissa. Jotkut random sotilaat. Pidän sitä mielessä ihan kivana
huomioon nyt, että mä pystyn sitä vertaamaan myös Silver Maidenia. Siinä mielessä olisi ehkä pitänyt jättää Silver Maiden tähän lukuun. Ja mä olisin voinut hoitaa molemmat samassa. Ja se olisi ollut sitten edukalle vielä musertavampaa, mutta ehkä tää on paljon... Ei, mutta siis sanotaan, että taktisesti miettien. Jos me lähetetään voima tukemaan Leicesteriin, niin it makes sense, että me lähetetään toinen niinku... Yritetään varmistaa, että siinä aikana, kun me ollaan avustamassa, ei tule mitään ongelmia omaan... Eikä joo, mä tein ihan taktisesti oikein. But alright. Pamma. Tässä kuussa mä teen pikkasen poikkeuksellisesti. Koska... Ei sillä hei. Setlinin päivä ja Flainin synttärit. Now it makes sense, miksi ne on samana päivänä. Ja mä pääsin sitä juhlistamaan sitten kivasti tuolla. Tuplana nähtävästi. Mut ennen kaikkea toi moral meals. The gathering of dining hall to strengthen vital bonds effects are enhanced when dining with an ally. Tuon mä haluan hyödyntää tukikeskusteluihin nähden. Myöskin mulla on tällä hetkellä tilanne, missä suurin osa tiimistä, siis mulla on vaan 6, jolla on moraali pikkasen alhainen. Joten... Tai motivaatio, moraali. Et niinku tutkiskelu tällä viikolla olisi ihan hukka, koska Fistful of Fishistäkään mä en hyödy periaatteessa hyödyn käytännössä en, koska mä pystyn hyödyn sitä ruoan kautta mutta mä en hyödy esimerkiksi professorilevelien kautta enää yhtään mitään siitä, joten se on ihan tyhjän kanssa. Eikä sen takia mä kelasin, että otsikossahan se näkyy jo, että mä aloitan tän seminaariviikolla. Mut se ei oo tää olisi muuten todella lyhyt jakso, jos laittaisin vaan seminaariviikkoa ja lähtisi eteenpäin. Lisäksi mä ajattelin, että nyt tässä kuussa ja seuraavat pari kuukautta, mitkä nyt tässä on lukuja jäljellä. Mä hoidan sunnuntain aina alussa niitä support-keskusteluita, mitkä on odottamassa. Ja tällä hetkellä mä aloitan ensimmäiseksi Dimalla, koska Happy avautuu vihdoin viimein. Minkä takia nyt? Mä spekuloin siitä kohtapuoli enemmän, mä haluan katsoa, että jos toi support-keskustelu itsessään avaa, minkä takia nyt. Periaatteessa siinä on mut katsotaan nyt, että Dima, Happy, te ootte odottanut, mä haluan, että te nyt bondaatte. Happy, I must speak with you. I've realized the woman who held you captive was Cornelia herself. Oh, yeah. Good on you for figuring it out. You're a little late though, considering she's dead. How are you feeling about what she said, by the way? You seemed pretty upset at the time. It couldn't have been easy to hear all that stuff about your stepmother and the tragedy of Dusker. Whether Cornelia's words prove true or false, any lead is worth following. This might not be related, but I remembered something else about your stepmother. She had a daughter. Her daughter was staying in the kingdom at one point, but Anselma couldn't see her. Her daughter. Neither my father nor I knew that the imperial princess was in Ferdiad at the time. Oh, that's not what I heard. I heard the king wanted to keep the child away from Anselma, so he hid the fact that their daughter was nearby. She believed that father hid it from her? What could he have gained from such a thing? No clue. Sorry, but I'm the wrong person to ask. As she was seeking asylum from the Empire in the kingdom, Lord Arundel was obligated to hide the Imperial Princess's whereabouts. If her location had gone public, the Empire would have demanded her return. She would undoubtedly have become a political pawn in the kingdom as well. The decision to hide her was not my father's. I did not realize until much later that the girl I'd met under such strange circumstances was my stepsister. So then, why did Anselma think it was all your father's doing? I can only speculate, but it seems there was a misunderstanding between her and my father.
although she was the queen consort. In truth, my father and stepmother were not even allowed the dignity of being alone together. And the one who persistently inserted herself between them was their intermediary. Your captor. It was Cornelia herself. She hid it from Anselma. I believe so. Meanwhile, she may have hidden my stepmother's presence from Lord Arundel as well. If Cornelia caused my stepmother to miss out on seeing them, exhorted her, used her, and then also caused the tragedy. I'm surprised she pulled one over on both of them. She was pretty reckless. But in a way, it makes sense. She loved causing pain. That's why she used me and discarded me without a second thought. I fully agree. Countless people have been subjected to undue suffering as a result of her behavior. That is why I would like your help with something, if that's agreeable to you. You are my only hope. If you put it like that, I can't exactly say no, can I? I wish to learn all that you know about Cornelia. If I follow the traces she left behind, perhaps I can finally learn the truth of the tragedy. And perhaps I'll also be able to find a way to lift the curse she placed upon you. Oh, that would be nice. The people from the church couldn't figure out a solution, so I won't get my hopes up. That is perhaps for the best. That said, I am a stubborn man who is not often inclined to give up. I will not allow history to repeat itself, neither the tragedy, nor your own personal torments. If you're going to be so intense about this, I can't help but get my hopes up. But it's not always easy having me by your side. You always need to be on guard. You have my word. Should 1,000 beasts raise their claws at me, I will happily send them running. Let's hope it doesn't come to that, Dee Dee. Though it might be kind of fun watching you tear those monsters to shreds. Okei, tässä oli... Periaatteessa mä pystyn hyväksyä nyt, että minkä takia Arundelin kuolema oli se... Koska kuitenkin Arundelin kuolemaa... Siinä Dima kyseenalaisti Daskarin strategian juurisyyt. Sai vähän semmonen sai ympäripyöreän vastauksen. Se on voinut laukasta sen, että hei mä tutkin vielä pikkasen syvemmälle. Sen takia ja Happy supportti sen takia tulee Alle. Yllättävän loppuun ne jättää tommosen. Mut mä oon ihan ok tyytyväinen niinku plot related reason. Eikä tarinallinen syy pitää niinku pantata tollanen supportti on ihan ok. Varsinkin kun tuossa on semmonen supportti on vähän semmonen niinku overlapping, foreshadowing, riippuu miten sen kattoo. Koska siinä käsitellään pikkasen, tai siis miten nää niinku tulkitsee, mutta just niinku niitä käytetään tiettyjä spekulaatio, että minkä takia tässä tapauksessa prinsessalla tarkoittaa edukkaa, minkä takia edukkaa suojeltiin Faerghusissa Cornelialta. Mikä on sitten taas sitä, että kun pelaa Black Eaglella, mustilla kotkilla, saa siihen itse asiassa pieniä vastauksia. Mä tykkään tostakin kanssa, että on vähän sellaista spekuloidaan tupien yli ja tarinoiden yli, että pääsee vähän ymmärtämään myös toista puolta. Elikkä niinku ei... Ja tässä Dima on itse asiassa ollut hyvä niinku yleisesti ottaen. Niinku vähän niin, koska no, mä edukasta puhun enemmän sitten, kun päästään edukkaa taas näkemään muut. Dima on ottanut sen yllättävän hyvin huomioon, että, siinä on niinku, että tää tuntuu enemmän just Two Sides of a Coin -tyyppiseltä tarinalta. Ashella on kaksi odottamassa ja aloitetaan Annettesta. Almost forgot how spooky this place is. I don't know if I can do this alone. No, I've got to. What use am I to anyone if I can't even handle an empty tower? Here goes.
The doll from my father must be in there. But I'm too scared to go looking for it. Annette! Ashe, what are you doing here? Oh, here, I got this for you. My doll! You went back for it? But why? Your father gave it to you. I know you said you'd throw it away, but you can't just toss out something so important. Ashe, thank you. I'm so happy. To be honest, I didn't have the courage to go back in there to get it myself. But thanks to you, I didn't have to. And you're afraid of ghosts, right? Were you okay in there all by yourself? Well, not really. I tried my best not to think about it. My legs shook whenever I did. Oh, poor Ashe. You're safe now, I promise. Knock it off, would you? I'm okay now. But I'm glad I could help you and see a smile on your face. Look at me, though. A grown man, scared of ghosts. Pathetic, right? No, I don't think that at all. I think you're something special, Ashe. You were really brave, and all for me. That wasn't an easy thing to do. I'm in awe of you. Thanks. Maybe there is still hope for me as a knight. Yes, I'll gladly attest to that. I'm sure you'll be a splendid knight. Maybe you'll even outdo my father. Well, that's a frightening thought, comparing me to someone like Gilbert. But it's a happy one, too. It makes me want to work that much harder. Kaksi pointtia. Jos sä tiedät, että Gilbert on Annetten isä ja siihen pystytään verrata ja sä tiedät tarinoita, minkä takia sä et käytä nimeä Gustav? Sold. Mutta enemmänkin toi Ashe, ei siinä mitään naarittavaa, että sä pelkäät kummituksia, koska jos mä mietin niinku meidän yhteistä tarinaa tällä hetkellä, mä en muista, olit sä Holy Tombissa vai ei, todennäköisesti olit. Mulla on semmonen muistikuva, että olit. Mut se ei ole niinku tärkeetä se Holy Tomb, vaan enemmänkin toiset golemit, jotka oli, kun me otettiin Abyssin tarinassa susijengi avaamaan siellä rotkossa Chalice of Beginnings, muistaakseni. No äkkiä mä menen tuohon sängylle ja no sit kun on tupaviikko, niin sit kun tutkiskelen, niin siinähän mä näen se Chalice of Beginnings, joka me etsittiin sitä, ja silloinkin kans oli paljon Phantom Soldiereita. Niin kuin siinäkin kanssa, että tää tulee jo syy, minkä takia pelätä kummituksia, koska jos kummitukset pystyy tappaa sut pelkästään noin, että se ei vaan se Ei joo, siis ihan oikein, että +3 justiinsa. Ei siis, toi siisti tarina siinä mielessä lopettaa ja joo, pystyt voittaa sun peloja noin poispäin. Semmosta mä odotan sitten Alois ja Mercedesin kanssa myöhemmin. Katsotaan miten tää Lonato-kaveri sitten. Lonato-tarina päättyy. Wow, you've gotten much better. You're not doubting yourself anymore. It's like your state of mind is completely different. What changed? Can I tell you honestly? Please do. Maybe this is a chance to resolve our dispute and move on. As a knight, an ally, and even as a person, I know I can trust you. But somewhere in my heart, there's a part of me that can't forgive what you did. Of course. Your brother's blood is on my hands. It wouldn't be easy for anyone in your position to feel forgiving. If someone said it was easy, I would probably give him a smack in the face. You may never be able to forgive me, no matter how hard you try. I'm prepared to accept that. It's my duty. I admire your spirit, Cathrine. Honestly, I do. I hope the part of me that's holding this grudge will get smaller with time. And maybe someday, it'll vanish. That's rather poetic. Maybe, but
I'm being serious. Sorry, didn't mean to make light of it. No, it's all right. We should have talked like this much sooner. I feel like I can finally stop dwelling on the past and start looking forward to the future. I think meeting you has been good for me, too. Different people have different morals. They won't always agree on what's right and what's wrong. Maybe that's obvious, but it's something I think about when I'm talking to you. Can I ask something of you? I'd like to get to know you better, Cathrine, as a person, and as my friend. Sure, but I won't do all the talking. It'll be dull if you don't tell me about yourself, too. Me? It won't be very interesting for you, but okay. Okay, let's chat over a nice, tasty meal, my treat. Kristoff, Lenato, watch over me, please. Hurry up or I'll eat all the food! Coming! Tuo mulla ei mitään sen vahvempaa sanottavaa. Toi on lyhkäisyydessään iskee oikeisiin kohtiin. Conclusioni tulee niinku kasvu molemmilla. Ja myöskin sekin kanssa, että Cathrine ymmärtää täysin ja ei odota Ashilta mitään. On ehkä niinku sopivakin yhdistelmä. No, katsotaan mitä tulee. Ei, siis se oli hyvä, mä dikkasin tosta miten toi A loppui, että toi tuntui siltä, että niinku worth it niinku odottaa siihen Ahan asti. Katsotaan sitten Alois ja Manuela. Mä yritän muistella mitä... Sulla oli tyttärenkään jotain kysymyksiä Manuelalle. Vees. Eikä tässä on jatkuu varmaan. I can't express enough how grateful I am for your help with my daughter. She was over the moon about the gift you chose. Oh, wonderful. I would have expected no less after the effort I put into finding the perfect gift. I even received a thank you letter from her. Would you care to read it? I shouldn't be reading your personal letters, Alois. Don't worry. Look who it's addressed to. Yes, I see you here, and to the person who selected my gift? That's my daughter for you. Perceptive. She can see right through my little schemes. It wouldn't take a genius to figure it out after being sent dirty coins for so many years. Anyway, I guess that means I can carry on reading. Oh, that's a special girl you've got there. Your daughter really cares about you. She does, doesn't she? That reminds me of when she was younger. She always used to... I'm gonna cut you off, Alois. I don't have time for a story right now. Very well, another time. But I would still like to show my appreciation. A knight never takes kindness for granted. What can I do for you? Oh, there's a mountain of things I want, but nothing I can ask you to do. Reading your daughter's heartwarming letter was more than enough. I didn't help you out so I could have a knight owe me a favor. I just wanted to help a friend. In that case, I hope my words of gratitude will suffice as repayment. I am truly thankful for your help this time, and the next. I'm sorry, what do you mean, the next? Well, my wife's birthday is coming up. So, of course, I'm going to need all the help I can get from my gift selection advisor. Don't push your luck, pal. Alois, I'll never understand how someone like you can find love, yet I'm still alone. Eikä se just se rakkauden löytäminen on tullut tosta
naivisuudesta, sinisilmäisyydestä ja yksinkertaisuudesta. Maybe. Plus, Aloisista vähän paistaa enemmän se, että se on niinku maatila tai pienemmästä kaupungista. Sä oot kuitenkin ollut Enbarin operas. Brutaalimpi ympäristö kasvaa ja mutta toi oli muuten ihan siisti. Saatiin kans vähän viimeisteltyä Aloisin tyttär tilanne ja hyvä. Mä tarvii tuommoista vähän boostaamaan tätä muutoin nuorten dominoimaa ympäristöä. Ja sit hypätään. Ja tää on itse asiassa aika hyvä tapa kans opettaa, koska te kaksi Shield ja Sword of Seers puolustitte hyvin ekalla kerralla Dimitryta, nyt myös tokalla kerralla, joten tää teidän tukikeskustelu on vähän niin kuin mulle palkito siitä, että Dimitri on pelastettu. Listen, Shamir. I want to apologize for the conversation we had. I really embarrassed myself. No need to apologize. I was not bothered. I just want to make one thing clear. I don't resent my missions as a knight. I will complete any mission I'm told to carry out. I know. In fact, you are the most loyal knight I have fought beside. You are no coward. I think I am a coward, actually. Every night I fret about ghosts that don't really exist. I wish I could be as strong as you are. The fact is, I'm weak. There's nothing I can do to change it. You should not mistake your kindness for weakness. You contemplate the lives you have taken because you care, even when the emotions may be frivolous. That is something I am not capable of. I am not the only one who has noticed. Everyone else sees your kindness and wishes to share in it. Shamir. It's okay to hold on to the ghosts of your past. They are a part of who you are. But you cannot let them hold onto you. If you are sad, others will notice and share in that as well. I see. That makes sense. Optimism. Cheery old Alois, that's me. He recovered quickly and with surprising energy. Alois has many qualities I could never emulate. His positive and kind nature gives strength to those around him. Even to this Dagdan mercenary trying to find her place in an unfamiliar land. Shamir! Stop lagging! Start legging! Then again, he has many qualities that I do not wish to emulate. Stop lagging, start legging. Siinä on semmonen pani, jota mä pystyisin itsekin alkaa käyttää jossain välissä. Mut se oli kans semmonen hyvä tapa lopettaa kans ja joo. Aloisin kummituspelko tuli tossakin kans, mutta Alois sen sijaan, jos mä muistelen Wolfpackia, siis sitä sivutarinaa, Alois vaan hengaili siellä, mutta se ei ollut yhdessäkään järkevästi mukana. Ja myöskään Holidumpissa muistaakseni ei ollut. Jotenka... supporttiin mä en enää tarvii inventorit, koska mä haluan nyt ottaa tuolta... Failnautti. Se oli se palkinto, mikä mä sain sitten. Kiitos. Heroes Relic. Crest of Regan. Crest bearer can use Fallen Star. Ja Fallen Star oli järkyttävän hyvä kanssa. Eikä tää on ihan ok. Jos mä jollekin tarviin, vaikka se on Heroes Relic, se saat, mutta se voi olla ihan hyödyllinen kanssa jollekin antaa tsekkailtavaksi, jos ja kun mä tarviin enemmän voimaa. Axe of Zoltan. Impressive axe forged by legendary artisan Zoltan. Sitten Aurora Shield sulla on jo, mutta se tulee sitten jollekin muualle. Mulle. Katsotaan mikä on tilanne sit siinä vaiheessa. Kaikki nää tuntuisi olevan muuten ihan fine.
Ja sit lähdetään seminaariin, koska joo, tosta niinku näkyy. Täältä tulee yhdet synttärit Valtusin ja sitten tulee heti Flainin synttärit. Ja sen takia tulisi ihan sillain symboliikan mukaan kiva, että niinku Flainin synttäreistä ja se Flainin päivän viettämisestä mennään syömään moraalisakkoin. Sitten lepo olisi täällä. Fish of Mystery, muistaakseni se on weird schedule. Happening fishing pond, try to get bottom it. I'm not into it, sorry. Ja sit mä pitäisin täällä viimeisenä sunnuntaina sitten ton taistelu. Goddess Right of Birth, se tulee kans tuolta. Kun siellä olisi kans toi Hunting Festival, mutta jättää sakat ihan täysin tänne suhtaa. Ja täällä on myös toi Rare Monster Sighting, joten sekin kans sopii mulle hyvin. Mitä tulee tohon paralogiin, mä katon vielä kun mä pääsen noin pitkälle. Et se antaa mulle pikkasen mietittävää. Mut mä oon kallistumassa vahvasti sieltä tällä hetkellä, mitä mä puhun. Mä oon 80%, jopa 90% sitä mieltä, että mä jätän ton Marienin. Koska periaatteessa Marien on Alliancesta. Ja jos mä pelaan Golden Deerillä, se on vähän niinku redundant tehdä se uusiksi. Mä katon vielä toki, kun mä pääsen noin pitkälle ja mä pidän taukoja tässä, mutta todennäköisesti, koska mä en muista, että onko tää viimeinen kuukausi, kun ton voi tehdä. Se selvii mulle myöhemmin kanssa. Mutta joo, sen takia on hyvä laittaa seminaari nytten, että mä saan sitten kans vähän nostettua boostia. Katsotaan, onko mulla jotain sellaista, mitä mä pystyisin hyötyyn näistä. Koska yksi asia, mitä mä kelasin, on se, että mä haluan ehkä Camillalle nostaa pikkasen Lancea. Koska mulle tuli todella villi ajatus. Että mä saan Lancea ja jotain muuta kivaa. Itse asiassa olisi kyllä siistiä, että Flame vetäisi seminaari, koska tuolla olisi Flame's Day tulos. Lancesta tossa on vaan se, että Felix ei hyödy. No Annakaan varsinaisesti ei hyödy. Manuela. No toskin kans, jos ei olisi Annette ja Happy, niin toi voisi olla ihan ok. Jos on miakkaa lähinnä. No, eikö mä sitten jotain muuta. Ja tossa jos se olisi ollut Flame, niin se olisi ollut hyvä, koska Flame tarvii reasonia. No, miksi muuten Flame ei oo tässä? Kun tässä on. Xi varmaan oppii niin paljon vähemmän. Ketkä opettaa vielä reasonia? Constance. Voisin ehkä ottaa ton. Begin the seminar on art of airborne magical combat, a skill based down through the generations within House Nouvelle. Koska noi molemmat. Koska mä haluan, että toi Flame vielä ehtis tän pelikerran aikana masteroimaan, mutta ainakin saamaan se sertifikaatin. Dark Flyer. Koska se olisi
täydellinen siihen suhteen, että vaan olisi hauskasti läpällä tuolla Pegasus Knight, mutta se tulisi täydellisesti yhteen siinä. Constance, vedä mulle seminaari, koska periaatteessa, joo, the dew, saat hukkaa. No okei, on tossa muutakin hukkaa, mutta tossa on muutama semmonen, mikä voi ehkä olla hyödyllinen, joten antaa mennä. I'll try to put this to use. Torni. Se on Blizzard ja Torni nyt. Nice. It's all instinct now. Toi kans hyvä. Toi kans hyvä. Se, että toi nyt nousi E+, se on, no joo. Te ette hyödy noista mitään. Sä saat pikkasen kans bonaria, toi on ihan fine. Laine saa pikkasen boost. Itse asiassa toi on ihan kiva kans. Toi on itse asiassa kiva. Mä itse asiassa laskenut sen varan, että Laine saa se tulee opastus viikolla, koska se on myös synttärit tiedossa. Juhuu.